Mä sain paketin Fifinilta, ja Fifine on siis vuonna 2009 perustettu audio- ja mikrofonilaitteisiin perustuva liike. Tällä videolla mä arvioitten Fifinin mikrofonin Fifine Amplicame Gaming Microphonein. Katsotaan miltä tää ääni kuulostaa, mitä mä tykkään, lopulliset fiilikset Fifinista, tästä mikrofonista, se näkyykin tässä näin kuvassa jo. Muista painaa tykkäysnappia, tilata kanava ja vähän erilaista konsaa pitkästä aikaa. Jos sä etsit tyylikästä, käytännöllistä ja pelaamiseen ja striimaamiseen sopivaa mikrofonia, ja sä olet pienellä budjetilla liikenteessä, niin mä suosittelen Fifine-mikrofonia erityisesti. Tää siis tulee USB:llä kiinni. Tää on sekä tää mikrofoni USB:llä, että se tulee tähän mikrofoniin, että tietokoneeseen. Eli sä et tarvitse mitään erityisiä johtoja, ja tää USB-johto tulee tässä mukana. Sen lisäksi, että tässä tulee tosi kivat värit, vaihtuvat värit tässä mikrofonissa, niin tässä tulee päällä mykistysnappi, josta sä saat tän pois päältä. Näin hienosti. Äänenvoimakkuutta sä voit säädellä täältä alhaalta, täällä on tällainen hieno nappi. Hienosti. Ja totta kai tässä on tällainen kovien äänteiden suodatin, joka helpottaa sitten erityisesti mua, koska mä aika paljon puhisen aina mikrofoniin, ja se saattaa joitain ihmisiä vähän ärsyttää. Näin hienosti. Ja saanen myös huomauttaa, että tässä on maailman söpöin hymiö, joka nyt näkyy tässä vähän haileesti, mutta kuitenkin. Eli kun tätä mikrofonia käyttää, niin tulee varmasti kiva fiilis. Lisäksi tietenkin tässä tulee iskuvaimennin, näkyy tässä näin, niin ei tarvitse sitten jännittää sitä, että jos vaikka kahvikuppi tömähtää mikrofoniin. Eli oikeastaan sä tarvitset vaan tämän mikrofonin ja laittaa tän kiinni tietokoneeseen ja ei kun vaan striimaamaan tai nauhoittamaan videoita. Tää mikrofoni on siis kardioidi, tarkoittaa sitä, että se äänitys tapahtuu tästä etuosasta, eli se ei ota ääntä täältä takaa, vaan se on tässä näin edessä. Eli tää kantsii olla aika lailla suoraan edessä. Mulla on nyt tätä videota varten tää vähän tälleen viistosti, toimii totta kai tällä tavalla, mutta erityisen hyvin tää ottaa ääntä silloin, kun se on suoraan sun edessä. Vähän niin kuin tällä tavalla. Erityisesti mistä mä tykkään tässä mikrofonissa, niin siitä, että tässä kuuluu ääni selkeästi, ei tuu niitä kovia alkuja sun puheeseen. Erityisesti me suomalaiset ollaan aika lailla sellaisia, että me aloitetaan puhumaan lausetta täältä ylhäältä, ja siitä sitten pikkuhiljaa lähdetään laskemaan tätä meidän äänen voimakkuutta. Ja nää vähän sinne narinan puolellekin, koska haluamme olla vaikuttavia ihmisiä. Lisäksi jos halutaan mennä ihan superpieniin yksityiskohtiin, ja joitakin saattaa kiinnostaa tosi pienet yksityiskohdat, niin taajuusalue tällä mikrofonilla on 60-18 000 Hz ja herkkyysalue noin -40 desibelin paikkeilla. Väriä tästä löytyy tällä hetkellä mustana, ja yleensä näihin löytyy jonkinnäköinen takuu, riippuen vähän, että mistä verkkokaupasta tän ostat. Viimeiset mielipiteet tästä mikrofonista, mitä mieltä mä itse olen. Mä olen testaillut tätä mikrofonia aina silloin tällöin pelaillessa, ja mun mielestä tää on ihan vörtti hintaansa nähden. Mä katoin nopeita hintoja, niin tää maksaa siinä 50 euron hujakoilla alle, päälle, riippuen vähän mistä ostat. Mut erityisesti se, että aloittavat striimaajat ja pelivideoiden tekijät kokee ihan valtavaa painetta siitä, että sul tarvitsee olla ihan huippulaadukkaat laitteet, jolla sä teet videoita, kuvaat, nauhoitat, huippulaadukas tila, missä oot, huippulaadukas mikrofoni, niin mun mielestä tää kyllä ihan täyttää sen tarpeen siinä, että tää on edullinen mikrofoni, ja kaiken lisäksi tää näyttää kuvassa tosi tyylikkäältä. Että jos sulla on yhtään sellainen fiilis, että hei, mä haluaisin striimata tai mä haluan pelata, mutta mä en halua laittaa rahaa vielä siihen, kun mä en tiedä onko se mun juttuni, niin ehdottomasti tää mikrofoni on ostamisen arvoinen. Itellä on HyperX mikrofoni käytössä, ja mä huomaan sen, että kyllä mun tulee käytettyä sitä vähän enemmän kuin tätä mikrofonia, ja vaan sen takia, että mä oon tottunut siihen, ja mä pystyn vähän enemmän kustomoimaan sen kanssa, mutta tää vaihtoehto ei ole ollenkaan huono vaihtoehto, erityisesti aloitteleville tekijöille. Onks tää tuttu tuote sulle? Tuttu firma? Striimaatko sä? Pelaatko sä? Heitä vähän kommenttia tohon kommenttikenttään.
Voit vaikka heittää tällaisen mainosvideo itsestäsi, että hei, mä teen pelivideoita, mä striimaan täällä näin, ja kerro mulle, millaista mikrofonia sä käytät, ja ei kai siinä muuta. Tää oli tosiaan kaupallisessa yhteistyössä tehty Finein, kirjoitetaan Fifine, mutta lausutaan Fine. Palaillaan sitten seuraavien pelivideoiden parissa. Heippa!